Tere. Kello on nyt 10:50 yöllä keskiviikko torstain välisenä yönä, niin ei tuu niin vaan kun särkee paikkoja liikaa, niin ajattelin semmoista, että jos mä nyt saisin viikonloppuna mentyä talliin tosaamaan rinteriä, kun ei vaan ole jaksanut kiinnostaa se nyt tässä, niin en ole mennyt, että mulla on jarruputkeja siinä tollaan, niin pitää vaan saada niitä ilmausruuveja auki. Siinä on vähän ongelma, niin siellä on tavarat likoomassa, niin katsotaan, että saisi sitten asiaa eteenpäin, niin vois ensi viikon alkupuolella käydä sen kanssa vaikka leimalla, jos kaikki menee putkeen, niin se on sillä. Mä varmaan näytän tosi virkeältä, mutta ajattelin tehdä tämmösen, niin siitä, niin siellä olisi Lammirallekin sitten viikonloppuna ja kaverin poika menee ajaa sinne, niin kun näin vaan kaveria, niin sanot, että pitää laittaa kilpurin nippuun, niin menee sinne, onko se nyt Evo 10 sen kilpuri, millä se menee sinne, niin itse en varmaan pääse kattoon Lammiralliin, niin pitää sitten netistä katsoa, mitä löytyy. Niin. Mutta ei mitään. Tää oli Tupe Keijon yölinja, niin palataan astialle. Niin. Ja huomenna paremmilla fiiliksillä, niin kun, jos ei särkisi, niin. Mutta mä yritän mennä kohta nukkuun tonne makkariin, niin saa vaimokin nukkua siihen, tai nythän se nukkuu sen rauhassa kuin mun olkkarissa, mutta ei mitään, niin palataan sitten. Moikka moi!